Onko sulla palkinnon tietysti? Ootus. Tänne ei ole
一直的。这两个是谁？这个二十多块，正好吧。Se on niinku muuten kevyt, mutta sit kun sä lyöt, niin kun osuu niinku kasseksi, tuntuu ihan törkeä. Tuossa on yhtä painoa kuin muuta. Eli se on vain niinku muuta. Ojaa, jos vastustaja Sanna kattoo vierestä, että se on kumpa, niin se on kumpa. Kaikki muut sanoo, että se on kumpa. Ota, osko on kumpa kolme. Thank you.